kovilla. Kilpailun uusinnan aloittaa Oslon maailmankapin jo nimensä vienyt Yeroen Dubbeldam Utasha. Hyvin pienen käännöksen ottaa tuohon kakkosesteelle ja sitten vähän kaasua ja jarrua. Tuossa tilanteessa melko vinosti menee kolmosesteelle. Este pysyy pystyssä, vaikka lippu putoaa tuolta esteen reunalta. Ja tiukkaa mutkaa myös tuohon pitkälle okserille. Ja siitä maaliin pysyenteelle puhdas rata. 38.98. Italy, we now have Giovanni Consorti riding silver straps. Näin laittaa Jeroen vähän luuta kurkkuun uhkaa jilleen. Ja tuossa nähtiin tuo vielä, että tosiaan lippu putoaa tuolta pois esteen päältä, mutta tuollaisista tilanteista